It's the bottle. Moi. Moi. Markku. Joo, tuu sisään vaan. Moi. Moi. Et sä niitä mun rahoja ainakaan Ikea on kantanut. Niin. Käy suihkussa, mulla on sulle töitä. Onks hyvä leffa? Hyvä. Hei, lopettakaa tuo mulkkaaminen. Se olet yllättystä mies. Hei, luuletko, että mä voisin kysyä neuvoa näihin mun biiseihin? Mä luulen, ettei kannata. Ei, mutta jos mä soitan ihan pienen pätkän vaan. Ai siitä paskapaperia. Totta kai. Ei kannata. Joo. Hei, anteeksi. Voisitko mä soittaa ihan pienen pätkän? Mulla on tässä yksi biisi. Siis tää on ihan demo vaan. Lombo tuottaa, ei tauko, ei lomaa, uutta autoa. Katto täytyy lähteä, ettei jää jälkeen naapurista paskapaperiin. Sori, mulla on vähän kiire. Tässä on mun tuotteen numero. Soita sille heti. Onko se valmis? Joo. Soita heti, kun olette kattonut sen leffan.